out for the skiers. Lakemijärveltä. Ja mä tulin tänne Welcome Stepping Stones -tapahtumaan. Täällä on tosi siisti laskea. Hullu hyvä ilma sattuu just ja vähän tuulee, mutta ei haittaa. Pakkaillaan kamoja pois. Me ollaan tänään oltu täällä Kivikossa. Meillä on ollut Welcomein Stepping Stones ja Girls Shred Day -päivät, missä pääasia on ollut tsempata tyttöjä, saada niitä oppia uusia temppuja, tutustua toisiinsa, laskea yhdessä ja vaan niinku tää hyvää fiilistä yllä. Meillä oli 40 tyttöä täällä ja kaikki oli ihan tulessa ja on vissiin kyllä nauttinutkin. Ja ainakin kaikki lähti kotiin palkintojen kanssa, niin siinä mielessä ainakin onnistunut. Mut muutenkin tuli uusia temppuja tytöillä ja aurinko paistoi koko päivä ja keitto oli hyvää ja lämmintiin. Dani, Janne. What's up? Mitä äijä? Mitä? Mitä? Jyväskylä kuva reille poikkeika. Kyllä kyllä. Mitä duunailet tässä viimeajat? No, mä olin Japanissa pari viikkoa, tuli viikko sitten, että meni Leisiniin kisoihin ja toispäivänä tuli Suomeen, eli tänne. Joo. Miten meni kisot? Tuliko TTR-pisteet kotiin? Että? No ei tullut kovin hyvin, että mä olin 11, että eikä kai päässyt finaaliin. Ei ollut ehkä paras tatsi hindi sen Japanin reissun jälkeen, mutta... Paljon siitä saa sitten 11 sijassa ja Leisiniin? Paljon siitä saa niitä TTR-pisteet? Tai silleen? Onko mitään hajua? Ei ole kyllä mitään. Ai saatana. Joo, joo. Onko sinulla mitään terveisiä Slammer Netti TV -katselijoille? Jotain pientä sellaista kuivaa, kivaa. Tää. Ei oo mitään. Nauttikahan kevästä. Janne nauttii myös. Kyllä.